25 senttiä. Siinäpä tämän kerran saa asiat. Hyvää illanjatkoa. Turkin maanjäristyksen raunioista löytyy yhä eloon jääneitä. Asiantuntijat varoittavat uusista järistyksistä. YK rankaisee Afganistanin yhteistyöhalutonta Taliban-liikettä saarrolla. Kuusankoski sai Puolasta lahjaksi harvinaisen poliisiauton. Hyvää iltaa. Turkin perjantaisen maanjäristyksen jäljiltä on löydetty jo lähes 400 kuolonuhria. Loukkaantuneita on 3000. Pelastus- ja avustustyöt raunioissa on saatu hyvään vauhtiin, mutta seismologit varoittelevat edelleen uusista järistyksistä. Yön aikana tuhoaluetta ravisteli vielä 8 jälkijäristystä, mikä vaikeutti entisestään pelastustöitä. Mutta aikaa ei ole hukattavana, sillä raunioissa voi olla vielä satoja eläviä. Yöllä oli jo 5 astetta pakkasta, eikä painajaiselle näy loppua. Turkin seismologit pelkäävät, että alueella on odotettavissa jälleen uusia järistyksiä. Viranomaiset näyttävät kuitenkin ottaneen opikseen elokuun katastrofista ja kansainvälistä apua pyydettiin tällä kertaa heti. Herkät kuuntelulaitteet nopeuttavat elomerkkien löytymistä raunioista. Tästäkin betoniröykkiöstä alkoi aamulla kuulua koputusta. On a procédé à la détection et localisation d'une personne vivante et maintenant mon équipe est en dessous, donc dans quelques minutes, pratiquement dans un quart d'heure pratiquement, elle va sortir. Nainen johdatti pelastajat luokseen ja hänet saatiin ulos yli 40 tuntia järistyksen jälkeen. Hän oli ollut hakemassa vieraalleen teetä keittiöstä, kun talo romahti. All the Turkish people and all the world people living this accident. Turkin pääministerille onkin nyt erittäin tärkeää todistaa, että operaatio hoidetaan tehokkaasti, sillä kansan luottamus hallitukseen romahti elokuussa avun hitauden takia. Ulkomailtakin on tulossa lisää vetoapua. Presidentti Clinton lähti tänään kohti Istanbulia, jossa pitäisi alkaa torstaina Etyjin huippukokous. Ranskan tulvauhrien määrä on noussut 22. Rankkasateet ovat laantuneet, mutta laajoja alueita on yhä veden alla. Reilussa vuorokaudessa satoi 4 kertaa enemmän kuin koko marraskuussa yleensä. 10 retkeilijää on edelleen saarroksissa maanalaisessa luolassa ja 9 muuta ihmistä kateissa. Pahiten kärsineet alueet sijaitsevat Pyreneiden juurella Etelä-Ranskassa. Venäjän johtajat ovat neuvotelleet Tšetšenian tilanteesta. Pääministeri Putin kävi tapaamassa presidentti Jeltsiniä tämän viikonloppuasunnolla. Heidän oletetaan hioneen taktiikkaa Etyjärjestön ensiviikkoisen huippukokoukseen, jossa Putin joutunee lännen johtajien edessä tiukoille sodan vuoksi. Samaan aikaan Venäjä on jatkanut tšetšeenikylien pommittamista. Vuorokauden aikana yli 2000 ihmistä on painut Ingušian puolelle. Pakistan on erotettu brittiläisestä kansainyhteisöstä. Kansainyhteisön jäsenmaiden päämiehet ovat koolla etelä